Jes, hei, taas ollaan Zetsen vetimissä. Kristel Pörröneulen neuletakki, jonka olenkin esitellyt jo monasti. Tässä taas tää vihreä sävy. Ja yhdistin nyt tähän Kaija, olihan se Kaija kai se oli, paitsikkaan, joka on tämmönen A-linjainen. Katsotaan se kohta ihan itekseen. Alla on piksiet, eli nämä koutatut housut, joissa on tää tämmönen korkea vyötärö. Ja näitähän löytyy kokoon XXXL asti. Neule on S-stä XXL, mulla on M. Paita on S-stä XXL, mulla on M. Ja housuistakin mulla on muuten M. Näin, mä olen oikein M-kokoinen nainen. Täältä näyttää täältä takaa. Eli tässä on kiva mitta tässä neuletakissa, kun sen yhdistelee just tämmöisiin vähän pitempiin sisuksiin. Katsotaan paita sitten kokonaisuudessaan. Eli tästähän löytyi valkoinen, sitten tää ja musta. Musta taitaa jäädä tänään ehkä esittelemättä, mutta tiedätte miltä mustan väri näyttää. Ja tää on tosi tyylikäs myös mustassa. Tässä on pitkä hiha, mansetin kera. Tän voi kääntää tämmönen, jolla on vähän lyhyemmät kädet. Jos sulla on pidemmät kädet, niin silloin sulle tulee kerrankin pitkä hiha. Ja rintatasku tosiaan on täällä ja sitten tää malli on tämmönen A-linjainen. Vähän pidempi taka. Oikein kiva tämmönen arkipaita.